So one of the highlights are that really the prestige exterior, we really felt that last year it took off. So what do we have to look forward to? Good things. It's very good. Tarkoitus puhua siitä, että miten suosittelut helpottaa myyntiä. Eli ne suosittelut löytyy jo tuolta netistä. Ihmiset kun päätyy tuonne 3M ikkunakalvolle, voi tutustua, että mitä muut on kokeneet ikkunakalvojen hankkimisesta. Eli energiatehokkuus ja päästöjen vähennys, siihen on tässä niin kuin tämä iso kuva, niin kuin sanotaan, talvisaikaan, vaikka täällä Pohjoismaissa lämmitetään näitä taloja paljon, lämmityskausi on pitkä, lämpö menee ulos. Ja tämä on ainakin kysymys, mitä mulle tulee suurin piirtein joka päivä ja varsinkin teillekin. Toimiiko kalvo niin, että lämpö ei mene ulos, eikö joo? Sitten ympäristöjohtajuus. Tähän liittyy sellaisia asioita, että 3M on yksi maailman ensimmäisiä yrityksiä, joka on säännöllisesti meidän oman tuotannon niin kuin päästöjä vähentänyt ja kontrolloinut jo 70-luvulta asti. Eli and actually it seems like the security case named Copenhagen is even more real, because I think it's the second time just today that we experienced a shooting in Copenhagen. So things can happen even before you think they happen, out of the blue. And I think that's the point, especially when we shift from sustainability, the Thinsulate climate control product, to the safety security world. It's like a life insurance. You get it, but you hope never to use it, perhaps. But it's nice to have if something happens.